Apostolaiskirjeen kohta, jossa on puhuttu hengen hedelmästä. Ja nämä viimeiset kaksi hengen hedelmän rakkauden ominaisuutta ovat nimeltään sävyisyys ja itsensä hillitseminen. En tiedä, mistä syystä ne ovat viimeisenä tässä luettelossa, mutta ajattelin niin, että ehkäpä ne ovat vähän niin kuin harvinaisempia. Joka tapauksessa jumalallisessa rakkaudessa on tämän kaltaiset osat kuin sävyisyys ja itsensä hillitseminen. Ja on mielenkiintoista havaita, että tämän kaltainen sisäinen olotila hengen valtaamassa ihmisessä on syy yhteydessä myöskin ruumiin terveyteen. Sananlaskujen kirjassa sen 14. luvussa ja jakeessa 30 on tällainen ilmoitus sävyisyydestä. Sävyisä sydän on ruumiin elämä, mutta luulevaisuus on mätäluissa. Miettiessäni kerran tämän kaltaista hengen kautta koettavaa ilmiöä kuin sävyisyyttä, niin ajattelen, että joidenkin ihmisten kohdalla voi olla niin, että ruumiin terveys voisi kuka ties olla kestävämmin saavutettavissa, jos Jumalan henki niin saisi vallata ihmisen ja tuottaa tällaista sävyisyyden hedelmää, kun sisäisesti tuollainen kireällä oleva ihminen saattaa oikein tuntea, että tämä tällainen sisäinen kieroutuma on kuin mätäluissa. Jos henki sitten saisi synnyttää sävyisyyden hedelmää, niin se voisi kuka ties olla parempi lääke ja apu kuin sairaiden parantamisen lahja. Jos nimittäin ihminen on sairas siitä syystä, että hän on kireä ja ärtyisä, sisäinen maailma on sekaisin, niin vaikka hän ihmeen kautta parantuisi, niin hän on taas uudelleen sairas, kun taas hengen hallinta ja tällainen sävyisyyden ilmapiiri tuottaisi pysyvän terveyden tietyissä tapauksissa. Ajattelen niin, että Jumala onkin kaikessa viisaudessaan niin järjestänyt, että hän parantaa meitä ei ainoastaan yliluonnollisten lahjojen avulla, vaan hän on tällaisen ihmeellisen hengen hedelmän synnyttänyt ja synnyttää uskovien elämässä meidän terveydeksemme. Tätä ainakin sietää miettiä minun niin kuin teidän muittenkin, sillä me olemme sangen usein aika lailla yksipuolisia ihmisiä ja luulemme, että Jumala on vain yhden ainoan tavan ja yhden ainoan tien Jumala. Varmaan onkin niin, että pyhä henki, joka on yksi, on myöskin kokonaisuus, eikä pyhän hengen toimintaa, yliluonnollisten armolahjojen toimintaa ja hengen toimintaa hengen hedelmän kasvattajana voida väkivaltaa tekemättä irroittaa toisistaan. Ja jos niin yritetään tehdä, niin seuraukset ovat aina tuhoisat. Jollakin tavalla siitä joudutaan maksamaan. Saarnaajan kirjan 10. luvussa jakeessa 4 ilmoitetaan sävyisyyden tuloksista näin. Jos hallitsijassa nousee viha sinua kohtaan, niin älä jätä paikkaasi, sillä sävyisyys pidättää suurista synneistä. Erittäin hyödyllistä, vaikkei nyt olisi kuninkaista kysymys, mutta meidän yhteiskuntamme nimenomaan on yhteiskunta, jossa on alituista käymistilaa ja riitoja työnantajien ja työntekijöiden kesken. Ja hyvin äkkiä mielet kuohahtelevat, mutta se uskoa tunnustava, jolla on hengen voima ja sävyisyyden hedelmä, niin se ei jätä paikkaansa, vaikka vähän olisi joutunut epäoikeudenmukaisen kohtelunkin alaiseksi, sillä jos se jättää paikkansa, niin hän jättää tavallisesti vihassa.
ja sen tähden sävyisyys pidättää suurista synneistä. Nämä varmaankin ovat hyviä lääkkeitä. Kaikenlaatuinen äkkipikaisuus ja asioiden ratkaiseminen hetken mielijohteen varassa johtaa vaikeuksiin. Ja siitä syystä Jumala antaa meille hengen kautta sävyisyyttä, sillä siinä on mukana tervettä harkintaa. Ja näin hän varjelee meidän elämäämme ja varjelee meitä suurista synneistä. Aiemmin mainitsin täällä, kuinka tuhoisaa saattaa olla tällainen äkkipikaisuus ja kärkevyys asioiden hoidossa. Luin kerran eräästä kirjasta miehestä, joka on tunnettu säveltäjä, Rahmaninov, venäläinen säveltäjä, joka on säveltänyt suuren määrän sinfonioitakin, viime vuosisadan lopulla. Kun yksi hänen sinfonioistaan oli juuri valmis ja se esitettiin, niin ranskalainen kuuluisa musiikkiarvostelija Kor sanoi, että se oli sellainen sinfonia, että jos helvetissä olisi konservatorio, niin siellä se voitaisiin esittää. Tämän kaltaisella kärkevällä arvostelulla, josta oli sävyisyys kaukana, oli niin hirvittävät seuraukset, että tämä venäläinen kuulusäveltäjä ei säveltänyt yhtään ainoaa riviä 30 vuoteen. Nyt kun on kulunut yli 80 vuotta, tämä samainen sinfonia kuuluu kaikkien maailman tuollaisten suurkonserttien valio-ohjelmistoon. Sävyisyys ei siis ainoastaan tee hyvää omistajansa hengelle, vaan se tekee erittäin hyvää myöskin niille ihmisille, joihin se kohdistuu. Ja siksi sananlaskujen 15 ja 4 mainitsi, että sävyisyys on elämän puu tai sävyisä kieli. Ja kun galattalaiskirjeen kirjoittaja 6. luvun alussa puhuu seurakunta elämän vaikeista kuvioista, niin hän sanoo näin. Veljet, jos joku tavataan jostakin rikkomuksesta, niin ojentakaa te hengelliset häntä sävyisyyden hengessä. Tämä kirjoittaja tahtoo sanoa, että hengellinen ihminen on sävyisä. Sillä jos hengellinen ojentaa, niin se tapahtuu sävyisyyden hengessä. Jos taas lihallinen kristitty jotakin ojentaa, niin se on kärkevää ja erittäin hankalaa. Tämä on nyt tietysti meille kaikille sanottuna niin puhujille kuin kuulijoillekin, sillä Jumalahan tahtoo, että meidän elämämme olisi tuollaista harmonista ja tasaista. Mutta me emme pysty sitä omin voimin elämään, ja siitä syystä Jumala hengen kautta synnyttää tällaisia erinomaisia ominaisuuksia niidenkin ihmisten elämässä, joilla ei niitä ole omasta takaa edes inhimillisellä tasolla. Minä sankin hyvin tiedän tämän asian, vaikka olenkin oppipoika näissä asioissa, sillä minä olen itse tämän joukon heikoimmista aineksista ja ylistän Jumalan armoa tänään, että hän on auttanut, vaikkakin kyllä on myönnettävä, että heikosti on mennyt työ eteenpäin ottaen huomioon, että olen sentään ollut 32 vuotta uskossa ja tästä ajasta jo yli 31 vuotta saarnaajanakin. Ja jos mitattaisiin sille, mihinkä yleensä ihminen on päässyt, niin ainakin minulta jäisi puhumatta tällaisista asioista, sen tähden minun täytyykin lähteä siitä lähtökohdasta, että olen teidän kanssanne Jeesuksen opetuslapsi. Että nämä kurssit ovat sen laatuisia, etteivät ne, ei niistä taida laudaattoria tulla meille useimmille, mutta onpahan se hienoa sitten, että kuitenkin selviää perille, vaikkei saisikaan sitä seppelettä, sillä seppeleen hän saa vain voittaja, mutta maaliin tulee monet. Jaakobin kirjeessä mainitaan näistä asioista ja on erittäin merkittävää, että tämä Jaakob, joka muuten kirjoitti melko suolaisen, melkeinpä lainomaisenkin kirjeen, koska hän oli Jerusalemin seurakunnan velje, niin hän tunsi kyllä nämä asiat.
Hän puhui sekä totuuden että armon erittäin selkeästi. Puhui ihmisen osuuden ja Jumalan osuuden. Ja sanoi näin kirjeensä 3:13 ja siitä eteenpäin. Kuka on viisas ja ymmärtäväinen teidän joukossanne? Tuokoon hän näkyviin tekonsa hyvällä vaelluksellaan viisauden sävyisyydessä. Mutta jos teillä on katkera kiivaus ja riitaisuus sydämessä, niin älkää kerskatko, älkääkä valhetelko totuutta vastaan. Tämä ei ole se viisaus, joka ylhäältä tulee, vaan se on maallista, sielullista, riivaajien viisautta. Tähän pitäisi oikeastaan pysähtyä ja sanoa kaikille niille, jotka luottavat ihmisviisauteen, että se on riivaajien viisautta. Jotka luottavat, että ihmisen ongelma ja maailman ongelma ratkaistaan korkeakouluissa, yliopistoissa ja tieteellisellä viisaudella, niin ottakoot vain huomioon, että mikään ei ole niin tuhonnut henkisiä arvoja kuin luottaminen ihmisviisauteen. Raamattu kehoittaa meitä luottamaan Jumalan viisauteen. Ja sen tähden kaikki ne ihmiset, jotka luottavat jumalalliseen viisauteen, he ymmärtävät, että onnellinen maailma luodaan vain silloin, kun Jumalan viisaus on johtavana voimana. Sen tähden tämä maailma on sellainen maailma, joka kulkee katastrofiin ja tuhoon, koska se luottaa ihmisviisauteen, joka on liitossa riivaajien kanssa. Koska ihmisviisaus nimenomaan panee Jumalan pois valtaistuimelta. Ja luottaa siihen, että ihminen itse kehkeytyy ja luo paremman maailman, ja siitä syystä se on riivaajien viisautta. Jumalalta tuleva viisaus ensinnäkin perustuu Raamattuun, mutta kun sitä Jumalan henki ohjaa nimittäin tämän viisauden käyttöä, niin siinä on tämä sävyisyys, joka on lääke. Sillä missä kiivaus ja riitaisuus on, siellä on epäjärjestys ja kaikkinainen paha meno. Voitteko ajatella maailmaa, joka sanottiin pantavan kuntoon ihmisten rauhan tahdolla ja ihmisten viisaudella, kun perustettiin yhtyneet kansakunnat kansainliitto vainajan raunioille? Voitteko sanoa, mitä on tapahtunut? Suurempi epäjärjestys ja kaos kuin koskaan tunnetun historian aikana. Ihmisviisauden riemuvoitto. Kaikkien järkevien ihmisten pitäisi tajuta tämä asia meidän päivinämme, että inhimillisen viisauden ohjaama ja ihmisten filosofian ohjaava maailma on tuhoon tuomittu maailma. Todisteet ovat erittäin selvät. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on ensiksikin puhdas. Ainoa puhdas viisaus. Sitten rauhaisa. Lempeä, taipuisa, täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä, se ei epäile, ei teeskentele. Kenenkään ei pidä luulla nyt, että minä väitän, että tämä olisi tekniikan käsikirja, tämä Raamattu, mutta ihmisten kaikkia tieteen aloja pitäisi hallita jumalallinen viisaus toimeenpanevana voimana, vasta sitten olisi onnen maa. Mutta seurakuntaelämässä, jos siis puhutaan todellisesta hengellisestä viisaudesta, niin se voi sitä olla vain silloin, kun on olemassa viisauden sävyisyys, eli tämä hengen hedelmä totuutta noudatetaan rakkaudessa. Tämä on totta meidän kaikkien elämässä, ja sen tähden varoittaisin jokaista oikeaa oppista, joka tuntee Raamatun opin. Sinun oikealla opillasi ei ole mitään arvoa ilman hengen hallintaa. Tämä on Raamatun ehdoton tie. Tietenkin niin ymmärtäen, että jokainen ihminen erehtyy, mutta erehtyessään tehköön parannuksen. Sillä hän on säätänyt meille parannuksen elämäksi. Emmekä me voi pätevästi saada parannusta ulkopuolisille, ellemme itse elä parannuksessa. On aivan samaa kuin että saarnaisimme pelastusta tai että sitä saarnaisivat ihmiset, jotka eivät ole pelastuneet. Tosi vähän toisella alalla. Siitä syystä Raamattu kehoittaa Kolossalaiskirjeen 3:12
pukeutumaan sävyisyyteen. Tiituskirjeessä, Paavalin kirjeessä Tiitukselle, puhutaan myöskin näistä asioista. Olen poiminut vain muutamia ikään kuin malliksi tästä erittäin tärkeästä asiasta. Ehkä jo ensimmäinen jae tätä kolmatta lukua, muistuta heitä olemaan hallitukselle ja esivalloille alamaiset. Kuuliaiset kaikkiin hyviin tekoihin valmiit. Tämä kuuluu siis meille, uskoa tunnustaville seurakunnan jäsenille. Me emme ole kapinallisia, emme vallankumouksellisia, vaan me olemme ihmisiä, joille kuuluu olla alamainen esivallalle. Etteivät ketään herjaa. Vaikka asiat eivät menisikään meidän mielemme mukaan, niin me emme herjaa. Eivät riitele, vaan ovat lempeitä ja osoittavat kaikkea sävyisyyttä kaikkia ihmisiä kohtaan. Erittäin hienoja elämän ohjeita, jotka on mahdollista noudattaa vain silloin, kun eletään hengessä. Ensimmäisessä Pietarin kirjeessä tämä Kristuksen apostoli 3. luvun 15. jakeessa sanoi näin: vaan pyhittäkää Herra Kristus sydämissänne ja olkaa aina valmiit vastaamaan jokaiselle, joka teiltä kysyy, sen toivon perustusta, joka teissä on, kuitenkin sävyisyydellä ja pelolla. Tässä on henkilökohtaisen työn hyvä ohje. Mikään oikea oppinen intoilu ei koskaan ole auttanut, vielä vähemmän ihmisten kimppuun käyminen jollakin raamatun patenttilauseilla ja niiden passittaminen helvettiin heti toisen lauseen aikana. Parhain tie on, että pyydettäessä tehdään selkoa, kun tilanne avautuu meidän toivomme perustuksista sävyisyydellä. Sillä armoahan se on, että olemme uskossa eikä Jumala antanut meille pelastusta sitä varten, että käyttäisimme raamattua lyömäaseena. Hän tarkoitti tämän sanoman eteenpäin viemisen kaikessa nöyryydessä, sävyisyydessä. Ja se on tärkeää erikoisesti tänä aikana, kun on niin erilaisia opillisia käsityksiä. Toisessa Timoteuskirjeessä hän myöskin palasi tähän asiaan. Ehkäpä aikaisemminkin se on kirjoitettu. Mutta täällä sanotaan näin, jakeessa 23. 24 ja 25. Mutta vältä tyhmiä ja taitamattomia väittelyjä, sillä tiedäthän, että ne synnyttävät riitoja. Mutta Herran palvelijan ei sovi riidellä, vaan hänen tulee olla lempeä kaikkia kohtaan, kyetä opettamaan ja pahaa kärsimään. Hänen tulee sävyisesti ojentaa vastustelijoita. Ehkäpä Jumala antaa heille mielenmuutoksen niin, että tulevat tuntemaan totuuden. Vaikka tämä oli henkilökohtaisesti saarna miehelle kirjoitettu, niin kyllä tämä kai sopii meihin kaikkiin, niin saarnaajiin kuin muihinkin. Sävyisyys, joka toiselta nimeltään oikeastaan on lempeys, on ihmeellinen ominaisuus. Mistä tahansa se puhaltaa meidän sielumme maailmaan, niin se on kuin keväinen tuuli. Tässä lajissa ei koskaan erehdy. Silloin, kun se on hengen synnyttämä sävyisyyttä, niin siinä on merkillinen, erikoinen, parantava voima. Tässä kaupungissa asui vapaakirkollinen mies, jonka nimen minä olen jo melkein unohtanutkin, ja hän on varmaan jo kotona Herran luona. Hän asui täällä 30 vuotta takaperin, hänen kasvonsa olivat palaneet. Hän oli jollain tavalla epämuodostunut, mutta hänellä oli tällainen lempeä henki niin voimallinen, että kun evankeliumin työhön lähdettyä, niin toukokuun ensimmäisenä päivänä vuonna 1949 muutin asumaan tuolta maalta rouva Honkavaaran yläkertaa Harjukatu 15 ja sattumalta tapasin eräässä kokouksessa tämän miehen, niin aina kun näin hänet kadulla tulevan vastaan, niin minä muutin aina sille puolelle katua, mitä se mies tuli voidakseni tavata hänet ja puristaa häntä kädestä, sillä hänestä puhalsi ihmeellinen tuuli. Päältäpäin ei sitä olisi voinut ensinkään päätellä, mutta siinä miehessä oli
nimenomaan tämä lempeyden ja sävyisyyden kypsä hedelmä. Nythän nimittäin voi olla, että kadulla tulee vastaan ihmisiä, joita et halua tavatakaan muuta toiselle puolelle, jos sattuu, että tulevat sinun puoltasi, mutta se mies oli sellainen, että sen puolelle piti muuttaa. Sitten on tämä toinen, joka on viimeinen osa, itsensä hillitseminen. Tuli sille luonteille. Tämä on hyvä sanoma siitäkin syystä, että tässä ei puhuta sinun omasta ominaisuudestasi, vaan hengen kautta tulevasta itsensä hillitsemisestä. Ensimmäisessä korintolaiskirjeessä 9. luvun jakeessa 25 hän sanoo näin, mutta jokainen kilpailija noudattaa itsensä hillitsemistä kaikessa. He saadakseen vain katoavaisen seppeleen, mutta me katoamattoman. Nyt voitaisiin luulla, että tämän kaltainen ominaisuus, kun itsensä hillitseminen, on heikkoutta. Mutta hyvin käytännössä tiedämme, että silloin kun tunteet oikein kuohahtavat, niin voimaa siinä tarvitaan, että hillitsee itsensä. Ei se mitään heikkoutta ole. Kaikilla ei tietenkään ole aivan samanlaisia vaikeuksia tämän asian kanssa, sillä nythän hyvin helposti kuohahtaa, varsinkin tulinen luonne, ja tulee sellainen, että nyt annetaan mitä kuuluu ja kuka käskee. Jos on kysymys itsensä hillitsemisen hedelmästä, niin siinä on sellainen ominaisuus, että ihminen, jolla sitä on, pysähtyy miettimään, että mistä syystä tämän kaltainen kohtelu johtui. Sillä yleensähän ihminen menettää malttinsa, jos joutuu tai luulee joutuneensa huonon kohtelun alaiseksi. Mutta se, jolla on itsensä hillitsemisen hedelmää, hänellä on ymmärtäväisyyttä, sillä tämän on nimenomaan Pietarin ensimmäisen kirjeen tai toisen kirjeen ensimmäisen luvun mukaan ymmärtäväisyyden toveri. Tällainen itsensä hillitseminen. Siinä on tietynlaatuinen ymmärtämys, että varmaan kaikki tämä epämiellyttävä, mikä on eteeni tullut, on sellaista elämän ilmiöä, jonka takana on joitakin vaikeuksia. Ja kun ymmärtämys ja itsensä hillitseminen, näin ovat tovereita keskenään, niin niitä ei koskaan voi sekoittaa siihen inhimilliseen vaikenemiseen, joka on nimeltään halveksiva hiljaisuus. Ja se on lihan tuotetta. Sitähän on hyvin paljon ihmisten maailmassa. Meillä useilla on vaikeuksia kielemme kanssa. Se on vaikeimpia kavineita, mitä on olemassa, kun puhutaan hillitsemisestä. Jaakob sanoo tästä asiasta näin, kirjeensä ensimmäisen luvun jakeessa 26. Jos joku luulee olevansa Jumalan palvelija, mutta ei hillitse kieltään, vaan pettää sydämensä, niin hänen Jumalan palveluksensa on turha. Ovat verrattain kovia sanoja tässä asiassa, sillä Jaakob edellytti sitä, että ihminen, joka on Jumalan palvelija, niin hän pystyy myöskin hillitsemään kielensä. Mutta jos niin onnettomasti kävisi, että ei hillitse, niin onhan sitten parannuksen tie ja pyytää anteeksi. Korkein tie on hillitä ja seuraavaksi korkein on pyytää anteeksi. Kaiketi olemme käyttäneet näitä teitä vuoron perään, vai onko kukaan onnistunut 10 vuotta vaeltamaan uskossa pyytämättä anteeksi kärkevyyttään tai sopimattomia sanoja? Eli ei ole tarvinnut pyytää, niin sitten olet harrastanut halveksivaa hiljaisuutta. Mutta joka tapauksessa
Jumala voi hengen kautta antaa niillekin, jolla on luontaista kärkevyyttä ja päälle käymisen lahjaa sanoilla tämän kaltaista armoa, että hillitsee kielensä. Se ei suinkaan merkitse sitä, että ihminen heittäytyy tuppisuuksi sitten eikä puhu mitään. Sellaisillahan ei ole mitään hillitsemistäkään, kun ei ole mitään sanomistakaan. Olkoon puheesi suloista ja suolalla höystettyä, niin sanotaan Kolossalaiskirjeen 4. luvussa. No nyt tietenkin, jos puhutaan puheitten höystämisestä, se lienee jonkinlaista huumoria, jonka sanotaan olevan hengevyyden puntari. Niin voidaan sanoa kai, että tällainen puheitten suolaaminen, se käy toisilta paremmin kuin toisilta, ja sitten se on myöskin makuasia, mitä kukin sietää. Me tapaamme ihmisiä, jotka jättävät juomatta maustetun kenialaisen teen, kun siinä on intialaisia mausteita, niin jotkut meilläkin ovat jättäneet kuppinsa, kun kerran maistoivat, niin siihen jättivät. Toiset taas sanovat, että lisätään pippuria. Ja tällä tavalla se on puheitten kanssakin. Se, mikä sopii toiselle, se ei sovi toiselle. On sellaisia saarnamiehiäkin, jotka höystävät niin vahvasti muun muassa Raimo Rahnasto Tukholmassa, että jotkut sanovat, että on yliannostettu vähän se mauste, mitä siihen on pantu, mutta me, jotka olemme tottuneet kaikenlaiseen intialaiseen käriin, niin me sanomme, että antaa tulla vain, mutta ei joka päivä. Jumalan maailma on erittäin rikas. Sananlaskujen kirjan 17 ja 27 puhuu näistä asioista. Joka hillitsee sanansa on taitava, ja mielensä malttava on ymmärtäväinen mies. Kun Jumala tahtoo, että sinä olet taitava, niin siitä syystä hän on lähettänyt pyhän hengen, joka kasvattaa sinussa tämän kaltaista itsensä hillitsemisen kykyä, sillä hän tahtoo, että sinä olet taitava. Ei siis minkäänlainen hengen kautta tuleva armoitus tee ihmistä taitavaa, ellei tämän armoituksen kanssa ole hengen hedelmä. Tulee aivan koomillisia tilanteita joskus, kun ihminen on voimallinen hengessä, mutta sitten ei ole itsensä hillitsemistä ja esiintyy taitamattomasti. Tähän kaupunkiin vuosikymmeniä sitten tuli kuuluisa saarnaaja. Hän asui kaupungin parhaassa hotellissa. Hänellä oli suuret kuulijakunnat. Hänellä oli Jumalalta lahja ilmeisesti saarnata paremmin kuin monilla muilla. Mutta hänellä ei ollut itsensä hillitsemisen hedelmää, kun eräs veli meni häntä tapaamaan hotelliin 10 minuuttia ennen sovittua aikaa, niin hän ajoi kylmästi tämän miehen ulos, sanoi, että tulit häiritsemään minua ennen aikaa. Tämä miehen saarnat ovat pääasiassa unohdetut, mutta sitä tapausta ei ole unohdettu, sillä pieni tyhmyys painaa enemmän kuin suuri viisaus näissä asioissa. Siitä syystä, kun puhutaan nyt tällaisista asioista, niin vaikka yleensä näistä puhuttaessa vieläpä helluntalaisetkin ovat verrattain hiljaisia, niin nämä ovat tärkeitä kysymyksiä. Raamatussa on sellaisia tärkeitä kysymyksiä, jotka saavat meidät melkein suuniltaan, sitten on vielä tärkeämpiä kysymyksiä, jotka tekevät meidät hiljaisiksi. Psalmissa 17 ja 3. jakeessa sanotaan näin. Sinä koettelet minun sydäntäni, tarkkaat sitä yöllä. Sinä tutkit minua, mutta et mitään löydä. Jos minä pahaa ajattelen, ei se käy suustani ulos. Katsokaa, itsensä hillitsemisen hedelmä on sellainen merkillinen ominaisuus, että vaikka ihminen ajattelisi pahaakin, niin se on niin kuin pantaisi joku sulku. Ei tule. Tietysti olisi parasta, jos aina voisi ajatella hyvää eikä koskaan pahaa. Mutta sitten jos kuitenkin, kun vielä on ihminen, ajattelee pahaakin, niin itsensä hillitsemisen hedelmä auttaa ihmistä, ettei työnnä ulos sitä pahaa. Ja niin kauan kuin se on ajatuksien tasolla, se on minun vaivani, mutta sitten kun se tulee tästä ulos, se on toisten vaiva.
ja niitä toisia on monta. Kyllä kai meidän pitäisi rukoilla Jumalaa, että pääsisimme näissä asioissa eteenpäin. Ainakin minun sydämessäni on sellainen toivomus, että jos on vielä pääsemisen aikaa, niin pitäisi sitä vähän kilvoitella tällä elämän kaidalla tiellä. Meidän Herramme tulee pian. Eikä hän viivyttele. Sananlaskujen 16 ja 32 antaa jumalallisen arvostelun meistä, ja se on kokonaan toisenlainen kuin mitä ihmiset arvostelevat, mitä lehdistö arvostelee. Tämä arvostelu on tällainen. 16.32. Pitkämielinen on parempi kuin sankari, ja mielensä hillitseväinen parempi kuin kaupungin valloittaja. Meidän aikamme on suurien nimien aikaa, sankareitten ja sankarittarien aikaa. Maailmassa etsitään tähtiä, uskonnollisella alueella myöskin. On olemassa maailman bisnes, on olemassa niin sanottu hengellinen bisnes. Kaikkialla ratsastetaan nimillä. Mutta Jumala sanoo, että pitkämielinen on parempi kuin sankari, ja mielensä hillitseväinen parempi kuin kaupungin valloittaja. Olisi tietysti ihanaa, jos joku oli sellainen evankelista, että valloittaisi koko kaupungin Kristukselle, mutta itse hänen oma arvonsa ei määräydy sen mukaan, vaikka hän valloittaisi 10 kaupunkia, sillä se on Jumalan antama armoitus. Hänen arvonsa määräytyy sen hengellisen ominaispainon mukaan, mikä hänen itseensä on kasvanut Jumalan koulussa. Ja Jumala sanoo, että jos hän on mielensä hillitseväinen, niin hän on parempi kuin kaupungin valloittaja. Sen tähden Jumalan ajatukset eivät ole meidän ajatuksiamme. Niin paljon korkeammalla kuin on taivas maasta, on Jumalan ajatukset meidän ajatuksiamme ja hänen tiensä meidän teitämme. Me arvioimme inhimillisten mittapuitten mukaan. Me olemme synnynnäisiä bisnesihmisiä. Me olemme luonnostamme ihmisiä, jotka olemme taipuvaisia kunnioittamaan luotua enemmän kuin luojaa. Ja sen tähden tämä yleinen maailman henki pettää sangen usein meitä, kun me arvioimme asioita. Jumala arvioi oikein. Hän ei arvioi ulkonaisten perusteella, vaan sisäisten. Tämä antakoon erikoista lohdutusta sinulle, joka et ole parrasvalojen ihminen, joka olet aina ajatellut, että vain suuria ulkonaisessa mielessä aikaan saava sielujen voittaja, näkyvillä paikoilla oleva henkilö on jotakin. Silloin kun taivas alkaa arvioida asioita Kristuksen suurena päivänä, me tulemme hämmästymään ja ällistymään sitä arviointia, minkä Jumala suorittaa. Olen täysin vakuuttunut, että meidän arvoasteikkomme kääntyvät ylös alaisin. Tuona ihmeellisenä päivänä, joka pian tulee. Sananlaskujen kirjassa, tässä samaisessa kirjassa, 25 ja 28, sanotaan näin. Kuin kaupunkivarustukset hajalla muuria vailla on mies, joka ei mieltänsä hillitse. Ei siis tehdä mitään kaupungilla muureineen eikä varustuksineen, ellei ole sitten vastaavaa itsensä hillitsemistä mielen maailmassa. Monien aseet, hengelliset aseet, ovat tulleet mitättömiksi, kun heillä ei ole ollut itsensä hillitsemisen hedelmää. Ja me olemme nähneet hirvittäviä tappioita. Ja Kristuksen nimi on joutunut häväistyksi sangen usein juuri nimenomaan näistä syistä, sillä perkele käy ympäri kuin kiljuva jalopeura etsien kenen saisi niellä. Jos hän näkee ihmisen, joka ei hallitse mielensä maailmaa, jolla ei ole itsensä hillitsemisen voimaa, niin silloin kaikki muurit ovat hajalla ja paholainen astuu sisäpuolelle. Siitä syystä on erittäin tärkeää, ettei kiukun ja katkeruuden ja oman pahan mielensä vallassa oleva ihminen jää siihen, vaan tekee nopeasti parannuksen, sillä perkeleen juonet eivät ole meille tuntemattomat. Hän kiertää vielä nytkin meidän aikoinamme, mutta silloin kun Jumalan henki hallitsee, ei ainoastaan niin, että antaa meille valtavia kokemuksia, vaan että hallitsee myöskin niin, että meidän sieluissamme on tämä Kristuksen mieli,
niin voitto on silloin varma. Me kiitämme Jumalaa, että asia on näin. Luen vielä näistä hengen hedelmistä Galattalaiskirjeen 5. luvun lopusta yhteenvedon. Koskapa tässä, kun nämä ihmeelliset hengen hedelmän osaset on esitelty, niin tämän luvun lopussa on ikään kuin sellainen yhteenveto. Jakeesta 24, Galattalaiskirjeen 5. lukua, tämän luvun loppuun. Ikään kuin selityksenä, että millä tavalla tämä kaikki on mahdollista. Ja ne, jotka ovat Kristuksen Jeesuksen omat, ovat ristiinnaulineet lihansa himoineen ja haluineen. Ei ole mitään elämää ilman kuolemaa, ellei nisu jyvä putoa maahan ja kuole, niin se jää yksin. Mutta jos se putoaa maahan ja kuolee, se tuottaa paljon hedelmää. Sinun elämäsi voi tulla hedelmälliseksi vain sillä tavalla, että suostut siihen tosiasiaan, että sinun vanha ihmisesi on Kristuksen kanssa ristiinnaulittu Golgatan suurena päivänä. Tämä kaikki, mitä sanotaan hengen hedelmästä, on mahdollista vain silloin, kun Kristuksen risti on minulle todellisuus. Me laulamme eräässä kauniissa laulussa, tahdon rakastaa ristiään vaan, ja sen voimasta voittaa me saan. Tahdon syleillä ristiään vaan, kunnes kruunuun me vaihtaa sen saan. Tämä on Kristuksen tie, hän kulki tämän tien, ja hän tuli hedelmälliseksi tällä tiellä. Emme edes tiedä, minkälaisen hedelmän hän tuotti, kun hän alistui ristin kuolemaan. Hän on kutsuu meidät samalle tielle, emme me voi olla parempia kuin meidän mestarimme. Se, mikä kohtasi meidän opettajamme ja mestariamme, se on meidänkin tiemme. Jos me hengessä elämme, niin myös hengessä vaeltakaa. On seuraava jae, joka aiemminkin on ollut esillä. Ei hän voi olla mitään hengessä vaeltamista ilman ristiä, sillä pyhä henki on ristin henki. Hän uhrasi itsensä iankaikkisen hengen kautta Jumalalle. Ja mekin voimme tällä tavalla tunnustautua Kristuksen kuoleman osallisuuteen ja hänen ristinsä osallisuuteen vain iankaikkisen hengen kautta. Ja tässä maaperässä kasvaa hengen hedelmä. Kaikkialla muualla kasvaa ihmisten hyveitä, ihmisten pyrkimyksiä hurskaita tai vähemmän hurskaita, arvokkaita ajan kannalta, mutta hengen hedelmä kasvaa ristin maaperässä. Vain Golgatan ilmapiiri on se ilmapiiri, jossa tämä hedelmä kasvaa. Ja loppuun on pantu vielä varoitus. Erittäin tärkeä. Älkäämme olko turhan kunnianpyytäjiä, niin että toisiamme ärsyttelemme, toisiamme kadehdimme. Näyttää siis siltä, että tämä kunnian paholainen, ihmiskunnian paholainen, se on yksi suurimpia esteitä tällä tiellä. Sillä kuolemantie on se, että ihminen on rakastunut hiljaisiin alateihin. Tämä on Jumalan kunniantie, mutta ihmisen lihantie on toinen, sillä jos ihminen etsii toisten ihmisten kunniaa, niin silloin on pakko aina vähän olla ärtyinen, kun ei sitä saa siinä järjestyksessä, kun pitäisi. On aina nähty tämä asia, ja eikä se mikään vieras meille ole, jos olemme rehellisiä itse kukin, niin olemme käyneet tämän ojan kautta yksi ja toinen, mutta tässä liikenteessä on toki oikeus nousta ojasta ylöskin. Ja toisiamme kadehdimme. Miksikä kadehtisi ihmistä, jolla on henkäys sieraimissaan? Kun muutama vuosikymmen on kulunut, niin me olemme kuolleet, ja onko kaikille pidetty edes muistopuhetta? Miksi kadehtia ihmistä, joka on muuttuva maaksi jälleen, mistä hänet on otettukin? Eikö parempi etsiä kunniaa Jumalalta, iankaikkisen valtakunnan Jumalalta, jonka luona on pysyvä kunnia, ikivanha varallisuus ja todellinen turva. Kehoittaisin teitä ja omaakin sieluani seuraamaan Kristusta nyt, kun päivä on. Jättäkäämme
kaikki se, mikä on turhaa ja roskan arvoista, ja antautukaamme kokonaisemmin hänelle, joka pian on saapuva. Ja luottakaamme siihen arvioon, minkä hän antaa, ja siihen kunniaan, minkä taivas tarjoaa, sillä ajan valot himmenevät, ja kohta me jätämme tämän maan ja muutamme parempaan maahan. Aamen.